Hello, Soinkukki täällä taas ja oikein paljon tervetuloa joulukalenteriluukun numero 13 pariin. Ammattilainen. Onks pakko? Onks ihan pakko, jos ei halua? Jos ei halua. Niin, no, ei oo pakko, mutta tosiaan jo ammattilaisparkour kyseessä, joten katsotaan, onnistuuks tää. Mä en oikein tiiä nää arvostelut aina, että onko ne nyt ihan oikein vai ei, mutta joka tapauksessa on ne oikein. Vaikea hyppy ainakin. Joo. Niin pitää keskittyä, jos ei halua mokata sitä, mokattiin heti. Niin, tää on semmonen, mitä me todennäköisesti hypitään tässä hetken aikaa. Jup, sama hyppy tässä näin 10 vuotta ja paitsi päässä se heti. En mä päässyt. Mä olisin päässyt, mä hyppäsin ohi siitä rehellisesti. Aivan, niin joo. Ei, ja me ei päässyt. Tervetuloa toi. Ei, ja mihin mä hyppään tätä. Ai, siis ei tää voi olla näin vaikee. Noni, fokus. Kannattaa hyvin painaa spacea. Lukku numero 13. Tänne ei pitäisi olla niinku, tää on paljon helpompi kuin se. Oi! Nyt! Oi, tökkäs! Joo! Hyvä? Pystyks tässä meneen? Tässä pystyy meneen tänne, yes. Hoppa! Yes, mä pääsin molemmat kans. Nice. Checkpoint! Yes. Ai että, tuut sä siellä. Yes. Nyt älä missaa tätä. Yes. Nättiä! Okei, sitten. Se oli aika synkassa, kun me päästiin toi. Toi oli niinku. Siin on pääosu kattoo. Ai jaha, siinä on semmonen. Hoppa, päästään se tosta noin ja sen jälkeen. Hoppa, no niin, okei. Ei se ollut Ai. Hoppa. Oppa, no, it, come on. Okei, toi on checkpoint 2. Yllättävän vaikea. Voiko hypätä suoraan tuohon kauemmalle? Ei varmaan. Pitääks täältä käyttää taas limeä vai hypätä? Mä luulen. Suoraan. Pystyisikö tuosta hyppää kauemmalle? En mä tiedä. Ei oo, come on! Noin, täältä. Mä pääsin toi jo kerran, miten mä nyt en pääsin? Täältä. Elävit. Oh, mites toimi noi glass paintit ja kai joo, tohon. Tää pääsee. Yes. Maksumpi. Ei, mä olisin päässyt äsken, mutta mä en kattonut. Mm. Hei! Kun siis, mä oon tökkinyt tässä ihan liian kauan, kun siis tämähän on noin. Siis tämähän on niin jäätävä helppo hyppy, mutta tota. Jep, se ei edes ollut mitenkään silleen vaikea. Nyt check sä pääsit tänne, joten se on loistavaa. Ja sitten täällä on viimeiset. Opa, voi vitsi, mä säikäisin sua. Ei, come on, sä. Yes. Ei! Okei, no niin, nyt mä mennään sitten, jos sä mokasit jonkun. Ai, mä vedin täällä. No niin, sitten hoppa ja sitten mikä tossa on? Ja sitten ding 280. Mikä täällä on, mihin tää mun. Okei, mulla jäi bugittaa tohon yhteen oviaukkoon, kun mulla on sun pää semmoseen kohtaan, missä ei pitäis pää niinku ollenkaan osua. Nice. Noni, se oli yllättävän siis alku oli ärsyttävä, mutta toi loppu oli ihan semmonen suhteellisen kivuton. Mut joo, tosiaan, jos ammattilainen. Noin. Anteeksi. Joo, jos tosiaan piditte tästä videosta, niin jättäkää tykkäystä ja me palataan sitten taas luukku numero 14 parissa, joten se on siihen asti. Moi. Moikka.